Tällä videolla tutustutaan tekstin käsittelyyn Word-tekstin käsittelyohjelmaa käyttäen. Tässä näemme aloitusvalikon, kun Word-tekstin käsittelyohjelma on käynnistetty tietokoneelta. Tällä videolla käytetään niin sanottua työpöytäversiota Wordista. Voit käyttää myös Office 365-palvelusta löytyvää Wordin online-versiota. Tässä työpöytäsovelluksessa on kuitenkin enemmän toiminnallisuutta ja asioita, joita voimme dokumentille tehdä. Tässä aloitusvalikossa näemme valinnat tyhjän asiakirjan luomiseen tai uuden asiakirjan luomiseen jotain valmista pohjaa käyttäen. Täältä löydämme myös tiedoston tai asiakirjan tallentamiseen ja tulostamiseen liittyviä valintoja sekä Office-tiliin liittyviä valintoja sekä Wordin asetukset. Valitaan tässä tapauksessa tyhjä asiakirja. Nyt olemme Word-ohjelman päänäkymässä. Olemme valinneet tyhjän asiakirjan ja tässä edessämme näemme nyt tilan, johon voimme tekstiä alkaa kirjoittamaan. Teksti kirjoitetaan aina siihen kohtaan, missä kursori, eli tuo vilkkuva viiva, näkyy. Tässä päänäkymässä näemme täällä alalaidassa sivujen lukumäärän, sanojen lukumäärän ja käytetyn kielen. Täällä oikeassa alakulmassa näemme tämän näkymän zoomaukseen liittyvät valinnat. Eli jos haluamme pienentää näkymää, voimme tehdä sen painamalla tuota miinusmerkkiä ja suurentaa näkymää painamalla tuota plusmerkkiä. Yksi hyödyllinen työkalu, mikä kannattaa olla käytössä meillä, on viivain. Saamme viivaimen näkyville tuolta näytä-valikosta valitsemalla sen näytä-valikko ja sieltä tältä näytä-osiosta tuo viivain. Eli valitaan työkalu käyttöön ja näemme nyt, että tänne ilmaantuu tänne yläreunaan sekä tänne vasempaan reunaan tällainen viivain. Tämä viivain työkalu helpottaa siinä tekstin muotoilussa ja asemoinnissa. Se on hyvä pitää siellä näkyvillä. Palataan takaisin tuonne aloitusnäkymään. Nämä valikot ovat hyvin samankaltaisia muihin Office-ohjelmiin liittyen, eli aina tietyn valikon alla on tietyt toiminteet. Nyt olemme täällä aloitusvalikossa ja näemme, että täällä on työkaluja ja asetuksia fontteihin liittyen, kappaleisiin liittyen ja myös näitä tyylejä, joita Wordissa löytyy, eli valmiita tyylejä, joilla voimme muotoilla tekstiä. Kirjoitetaan nyt tähän kursorin osoittamaan kohtaan sitten jotain esimerkkitekstiä. Wordissä on käytössä automaattinen rivitys, eli kun tekstirivi täyttyy, automaattisesti aloitetaan uusi rivi. Kokeillaan tätä toiminnetta. Eli tästä näemme, että kun rivi tuli täyteen, niin uusi rivi alkaa automaattisesti. Jos haluaa
tehdä rivinvaihdon itse. Sen voi tehdä painamalla näppäimistöltä Enter-näppäintä. Painetaan Enteriä kerran. Huomataan, että siirrymme uudelle riville. Jos painetaan Enteriä useamman kerran, huomataan, että tehdään uusia rivinvaihtoja ja kursori siirtyy alaspäin asiakirjassa. Näitä rivinvaihtoja voidaan poistaa ja palata tekstissä taaksepäin painamalla näppäimistöltä askelpalautin eli backspace-näppäintä. Nyt palattiin takaisin tuohon kohtaan, missä teksti loppui. Word lisää automaattisesti myös uuden sivun, kun edellinen sivu tulee täyteen tekstiä. Eli rivinvaihdot ja sivunvaihdot on automatisoitu, kun kirjoitetaan tekstiä. Mutta halutessamme voimme lisätä myös itse rivinvaihtoja ja sivunvaihtoja. Kokeillaan seuraavaksi tekstin muotoilua. Näemme täällä aloitusvalikon fonttiosiossa erilaisia muotoiluja tekstiin liittyen. Täältä näemme, mikä fontti eli kirjasin tyyppi on käytössä parhaillaan ja minkä kokoinen teksti on käytössä parhaillaan. Täältä löydämme erilaisia muotoilutyökaluja tekstin muotoiluun. Tekstin valinta tapahtuu Wordissä joko hiirtä käyttäen, eli mennään hiirellä haluamaamme kohtaan ja painetaan hiiren vasennäppäin pohjaan ja maalataan haluttu kohta tekstistä. Valinta saadaan pois klikkaamalla hiirellä jossain kohtaa tekstiä. Valinta voidaan myös tehdä näppäimistöltä nuolinäppäimiä käyttäen. Tällöin painetaan ensin näppäimistöltä vaihto eli Shift-näppäin pohjaan. Ja nuolinäppäimiä käyttäen valitaan tekstiä. Näppäimistöltä löytyy nuolinäppäimet ylös ja alas sekä vasemmalle ja oikealle. Nyt valitaan tätä tekstiä Shift-näppäin pohjassa käyttäen nuolinäppäintä oikealle. Nyt olemme valinneet osan tekstistä näppäimistöä käyttäen. Valitulle tekstille voidaan tehdä muotoiluja. Kokeillaan esimerkiksi tekstin lihavointia. Näemme, että valittu teksti muotoillaan valittujen muotoilujen mukaisesti. Valitaan jokin toinen osa tekstistä ja kokeillaan jotain toista muotoilua. Kokeillaan esimerkiksi alleviivausta. Näemme, että valittu muotoilu tehdään valitulle tekstille. Fonttiosiosta löydämme näiden lihavoinnin ja alleviivauksen lisäksi myös monia muita valintoja ja muotoiluja tekstille. Esimerkiksi tekstin suurentaminen,
tai tekstin pienentäminen tai tekstin väri. Kokeillaan esimerkiksi muuttaa fontin väriä johonkin valittuun kohtaan. Valitaan esimerkiksi tuo kohta tekstistä ja muutetaan sen väriä. Työkaluissa näkyvillä oleva nuoli tarkoittaa sitä, että sen alla on jotain lisää asetuksia. Täältä näemme esimerkiksi fontin väriä kohdassa painamalla tuota nuolta, että täältä löytyy lisää valintoja liittyen fontin väriin. Valitaan esimerkiksi punainen teksti. Näin nähdään, että valittuun kohtaan tekstiväri muuttui punaiseksi. Koko teksti voidaan valita joko maalaamalla se hiirellä tai näppäimistöltä painamalla pohjaan Ctrl-nappi sekä A-kirjain. Ctrl ja A yhdistelmä näppäimistöltä valitsee koko tekstin. Näin voimme muotoilla koko tekstiä kerralla. Jos haluamme esimerkiksi suurentaa tätä tekstiä, voimme valita tuolta fonttikooksi jonkin suuremman, ja tällöin nähdään, että koko teksti muutetaan sen mukaisesti. Voin poistaa valinnan klikkaamalla jossain kohtaa hiirellä. Kokeillaan seuraavaksi tekstin kopiointia ja leikkaamista. Ennen sitä kokeillaan vielä tekstin poistamista, jos meille tulee esimerkiksi kirjoitusvirheitä. Kirjoitetaan tähän jotain tekstiä. Nyt huomasin, että tekstiin tuli kirjoitusvirhe. Voin poistaa tekstiä joko askelpalautin näppäintä käyttäen tai menemällä hiirellä johonkin kohtaan tekstiä ja askelpalautin näppäintä käyttäen poistamaan sitä. Lisätään tekstit paikalleen. Kokeillaan tekstin kopiointia. Valitaan esimerkiksi tuo rivi tekstiä. Nyt valinta tehtiin hiirellä ja kun valinta on tehty, nähdään, että tänne aukeaa tällainen valikko tekstin muotoiluja varten. Täällä on tiettyjä valintoja meillä olemassa, mutta hyvä keino kokeilla on myös painaa tuossa valitun tekstin kohdalla hiiren oikeaa näppäintä. Hiiren oikea näppäin tuo esille eri tilanteissa erilaisia valintoja, ja se on hyvä muistaa, koska sitä kautta voi monesti löytää eri toiminteita nopeasti. Täältä näemme, että meillä on valintoja leikkaamiselle, kopioimiselle ja muille asetuksille ja muokkauksille. Nämä samaiset leikkaa ja kopioi ynnä muut asetukset löydetään myös täältä aloitusvalikon leikepöytäosiosta. Mutta samat valinnat ovat siis saatavilla, kun painetaan hiiren oikeanta näppäintä valitun tekstin kohdalla. Kokeillaan
tekstin kopiointia. Valitaan täältä valinnasta kopioi. Voisimme samalla tavalla myös valita toiminteen täältä leikepöytävalikosta. Kopioidaan teksti ja liitetään se jonnekin toisaalle. Teksti on nyt kopioituna ja se on talletettuna niin sanotulle leikepöydälle, jossa se on muistissa ja se voidaan sieltä liittää jonnekin takaisin. Mennään tämän rivin loppuun ja painetaan kerran Enter-näppäintä, jotta tehdään rivin vaihto. Nyt haluamme liittää äsken kopioidun tekstin tähän kohtaan. Valitaan täältä aloitusvalikon leikepöytäkohdasta Liitä-valinta. Näemme, että äsken kopioitu teksti liitettiin nyt tähän uuteen paikkaan. Tekstin leikkaaminen tapahtuu siten, että valitaan jokin kohta tekstistä ja jälleen voisimme valita hiiren oikealla näppäimellä avautuvasta valikosta leikkaamisen, mutta kokeillaan tässä kohtaa täältä löytyvää leikkausta, joka on sama toiminne. Leikataan teksti. Nyt teksti on leikattu ja se poistuu näkyvistä. Tämä toiminne saadaan peruttua. Halutessamme voimme perua sen tuolta yläpalkista löytyvästä kumoa toiminteesta. Nyt kun valitaan kumoa, niin edellinen äskeinen toiminne perutaan tai kumotaan ja teksti ilmaantuu takaisin tuonne. Leikataan uudestaan ja näemme sen poistuvan tuosta tekstistä. Tämä kumoa-toiminne on hyvä muistaa, jos tulee esimerkiksi jokin virheellinen toiminne, joka halutaan perua. Tekstin leikkaamista voidaan käyttää esimerkiksi tilanteessa, jossa jokin osa tekstistä halutaan leikata ja liittää johonkin toiseen kohtaan dokumentissa. Valitaan vielä esimerkiksi tämä rivi. Valitaan tuolta leikkaa toiminne ja liitetään se tekstiksi vielä tähän kohtaan. Lisätään tähän Enteriä painamalla rivivaihto ja tuolta valitaan liite. Kokeillaan vielä tekstiksi kumoa toiminnetta. Päästään palaamaan alkuperäiseen tilanteeseen. Kokeillaan seuraavaksi luetteloitua tekstiä. Usein tekstiä kirjoittaessa tulee tarve saada tekstiä tai jokin osa tekstistä luettelomuotoon. Wordissä on täällä aloitusvalikon kappaleosiossa erilaisia keinoja luettelon tekemiseen. Täältä löytyy esimerkiksi luettelomerkit tai numeroitu luettelo ja erityyppisiä luetteloita. Kirjoitetaan tähän esimerkiksi luettelomerkkejä käyttäen luettelo. Luettelo voidaan kirjoittaa valitsemalla luettelomerkit käyttöön ja kirjoittamalla sen jälkeen luetteloa. Rivinvaihdon lisääminen aikaan saa seuraavan luettelomerkin, eli tuossa painettiin Enteriä, jonka jälkeen päästiin seuraavaan luettelomerkintään.
Tässä on esimerkki luettelosta luettelomerkkejä käyttäen. Luettelomerkintä saadaan pois päältä valitsemalla tuolta luettelomerkit, jolloin se poistuu käytöstä. Silloin kun työkalu ei ole harmaana, kuten tuossa, niin se on pois päältä. Me voisimme tehdä tämän saman luettelon myös toisella tapaa, kirjoittamalla samat sanat ja rivit ja valitsemalla ne ja ottamalla sitten luettelo käyttöön. Eli voimme tehdä sen joko valitsemalla ensin luettelomerkit käyttöön ja kirjailemalla luettelon tai kirjoittamalla ensin tekstin ja sen jälkeen valitaan luettelomerkit käyttöön. Poistetaan tästä esimerkistä nyt tämä toinen luettelo tuolta leikkaa valinnalla. Otetaan luettelomerkit pois käytöstä ja kokeillaan numeroitua luetteloa. Kirjoitetaan sille otsikko tuohon ja kokeillaan tähän kohtaan numeroitu luettelo. Laitetaan tuolta numerointi päälle ja näemme, että sinne ilmaantuu numero 1 ensimmäisenä. Nyt Enterin painaminen aikaansaa numeroissa seuraavan ja luetteloa voidaan jatkaa. Nyt jos haluaisimme lisätä tälle aikaisemmalle luettelolle vielä otsikon vastaavan kuin tämä, voimme mennä esimerkiksi tuon rivin loppuun ja Enteriä painamalla lisätään uusi rivi ja kirjoitetaan sille otsikko. Tässä näkymässä, kun tekstiä tulee lisää, näkymää voidaan vierittää, siirtää ylös ja alaspäin esimerkiksi hiirtä käyttäen tai täältä oikealta löytyvää liukua käyttäen. Kokeillaan seuraavaksi erikoismerkkien lisäämistä. Kirjoitetaan sille otsikko, painetaan Enteriä ja voimme täältä myös hieman tuota näkymää siirtää tähän kohtaan. Joskus tulee tarve lisätä erikoismerkkejä, joita ei välttämättä löydy näppäimistöltä suoraan. Voimme lisätä erikoismerkkejä tuolta lisävalikon kautta. Kirjoitetaan tähän tietoa siitä. Erikoismerkit löytyvät lisävalikon kautta. Eli mennään lisää valikkoon. Tätä kautta voidaan lisätä erilaisia asioita meidän asiakirjaan. Mennään tuonne oikeaan reunaan. Täältä löytyy merkki. Eli lisää merkki. Valitaan tuosta. Nähdään, että täällä on jo tiettyjä merkkejä valmiiksi, mutta me halutaan nähdä vähän enemmän merkkejä, niin lisätään tuo. Täällä on erilaisia fontteja, mistä me voidaan sitten lähteä hakemaan erilaisia merkkejä. Ja jos selaa tätä alaspäin, niin nähdään, että täällä tulee erilaisia merkkejä, hyvin monenlaisia, vähän semmoisia, mitä ei suoraan näppäimistöltä löydy. Nähdään, täällä on hyvin monenlaisia. Ja yksi sellainen hyvä fontti, mistä niitä myös etsiä, on tässä listassa tämmöinen kuin Symbol.
Haetaanpa sekin vielä tähän, niin nähdään sitten, että mitä siellä on. Eli nyt on valittuna symbol-fontti, niin täällä on myös sitten jälleen kerran monenlaisia merkkejä saatavilla. Tässä myös näkyy tässä viimeksi käytetyt merkit. Tässä listassa, jos niitä on aikaisemmin käyttänyt, niin näkyvät tässä, mutta otetaan vaikka tuosta tuommoinen tuo copyright-merkki ja laitetaan tuosta lisää. Nähdään, että se ilmaantui tänne tähän tekstin perään ja valikko saadaan suljettua suljevalinnasta. Laitetaan tuohon vaikka vähän lisäksi vielä tähän väliin tekstiä, että copyright-merkki. Seuraavaksi voitaisiin katsoa sitten sivunumeron lisäämistä tänne, eli sitten kun meillä alkaa varsinkin olemaan enemmän sivuja siinä asiakirjassa, niin sivunumerointihan on semmoinen hyvin yleinen asia olla siellä sitten käytössä, ja Wordissä sivunumerointi on tehty hyvinkin automaattiseksi. Kun se on sinne lisätty, niin se päivittää ja lisää sivunumeroita sitten siellä automaattisesti. Kuinka voitaisiin sitten lisätä sivunumerointi tähän meidän dokumenttiin, niin mennään tai ollaan edelleen täällä lisää valikossa, nähdään täällä ylä- ja alatunnisteosiossa on myös tällainen sivunumero. Eli jos valitaan tuosta ja seuraavaksi kysytään, että mihin kohtaan me haluttaisiin laittaa se sivunumero. Me voitaisiin tästä valita vaikkapa tuo sivun yläreuna. Ja täällä nähdään, että meillä on tämmöisiä erilaisia malleja täällä. Aika paljon erilaisia, mitä sinne voisi lisätä. Tässä katsotaan, että jos tuonne oikea yläkulmaan halutaan, niin tässä olisi meillä tällainen valmis malli, mitä voitaisiin käyttää. Nähdään, että se ilmaantui tuonne yläreunaan tällaiseen ylätunniste-osioon sitten se sivunumero meillä. Samalla meille aukesi tällainen ylätunniste ja alatunniste valikko. Tänne ylätunnisteeseen ja vastaavasti täällä asiakirjan lopussa olevaan alatunnisteeseen voidaan lisätä erilaisia tietoja tarvittaessa ja ne toistuvat sitten siellä asiakirjan sivuilla. Tässä tapauksessa meille nyt riittää, että ollaan lisätty tämä sivunumero. Me voidaan nyt sitten valita tuosta sulje ylä- ja alatunniste. Nyt jos katsotaan, niin se näkyy tuolla tavalla harmaalla, tuolla se numero, ja se päivittyy sitten sitä mukaan, kun meillä sivuja tulee lisää, niin päivittyy sitten tänne dokumenttiin. Aiemmin kokeilimme tekstin muotoilua täältä fontti-osiosta löytyvillä työkaluilla. Kokeillaan seuraavaksi kappalemuotoiluja täältä kappale-osiosta löytyvistä kohdista. Aiemmin kokeilimme luetteloiden tekoa. Kokeillaan nyt tekstin keskittämistä, tasaamista vasemmalle ja oikealle. Valitaan esimerkiksi tämä tekemämme luettelo. Valitsen sen hiirellä. Nyt näemme täältä tasa-osiosta, että käytössä on tasa vasemmalle, jolloin teksti alkaa vasemmasta reunasta. Jos valitsen keskitä valinnalla, näemme, että teksti siirtyy asiakirjan tai dokumentin
keskelle. Valitsemalla tasaa oikealle teksti tasataan oikeaan reunaan. Tekstiä voidaan myös sisentää. Normaalitilanteessa teksti alkaa vasemmasta reunasta. Jos haluamme sisentää tekstiä, voimme valita täältä kappale-osiosta suurenna sisännystä. Tällöin näemme, että teksti sisentyy oikealle päin. Voimme vastaavasti pienentää sisennystä ja palata takaisin lähtötilanteeseen. Tekstin sisentäminen on usein käytetty keino esimerkiksi erilaisten asiakirjojen luonnissa. Ja täältä kappalekohdan sisennysvalinnoista voimme sen tehdä. Kokeillaan seuraavaksi lisätä kuva tähän luomaamme asiakirjaan. Mennään tänne tekstin loppuun ja näemme, että kursori on nyt tuossa ensimmäisellä tyhjällä rivillä tekstin jälkeen. Wordissä kuvien lisääminen tapahtuu täältä lisää-valikon kautta. Sama valikko, mistä lisäsimme aiemmin niitä erikoismerkkejä. Kuvien lisääminen löytyy Kuvat kohdasta. Näemme, että vaihtoehtoina on lisätä kuva tästä laitteesta, tarkoittaen laitetta, jolla olet asiakirjaa luomassa. Tarjolla on myös kuvapankkikuvia sekä online-kuvia. Kuvien lisäämisessä on hyvä muistaa kuviin liittyvät tekijänoikeudet. Kokeillaan kuvan lisäämistä online-kuvien kautta. Haetaan esimerkiksi kesä aiheista kuvaa, eli voimme hakea online-kuvat palvelusta haluamaamme kuvaa. Näemme, että kesä-hakusanalla on tarjolla erilaisia kuvia. Kohta vain Creative Commons kannattaa olla valittuna, sillä silloin palvelu hakee kuvia, jotka on lisensoitu Creative Commons-lisenssillä. Valitaan esimerkiksi tämä kuva. Kun kuva valitaan, näemme täällä lisävalinnan. Painetaan siitä ja näemme, että kuva ilmaantui asiakirjaamme. Kun kuva on valittuna, näemme tällaiset kehykset kuvan ympärillä. Tällöin meille aukeaa kuvan muotoiluvalikko, josta löydämme kuvan muotoiluun erilaisia työkaluja ja asetuksia. Kuvan kokoa voimme muokata esimerkiksi hiirellä tarttumalla näihin kehyksiin, tässä tapauksessa tuonne kulmaan, ja pitämällä hiiren vasen näppäin pohjassa voimme muokata kuvan kokoa, tässä tapauksessa hiirellä. Mennään vielä kuvan muotoiluvalikkoon,
Nyt kun olemme valinneet tuon kuvan ja siinä näkyy nuo kehykset ympärillä, niin meillä on täällä tarjolla tämä kuvan muotoiluvalikko. Kokeillaan vielä kuvan paikan muuttamista. Äsken muokkasimme kuvan kokoa, mutta jos haluamme laittaa kuvan esimerkiksi eri paikkaan dokumentissa, siirtää sen toiseen kohtaan, niin katsotaan, kuinka se voitaisiin tehdä. Nyt kun meillä on kuva valittuna, niin täällä on tarjolla tällainen asetukset valinta, eli miten kuva on asemoitu tekstin kanssa. Kun valitaan jokin muu kohta kuin tämä tekstin tasossa, niin meillä on myös sitten mahdollisuus siirtää kuvaa. Eli nyt kun olen valinnut esimerkiksi tämän kohdan, eli nyt kun on valittu esimerkiksi tämä 4-valinta, niin me voimme nyt sitten ottaa kuvasta kiinni ja siirtää sitä dokumentissa. Ja nähdään, kuinka se teksti sitten siirtyy sen mukaisesti. Eli tällä tavalla voimme siirtää kuvaa haluamaamme paikkaan dokumentissa. Lisätään ennen tätä kuvaa vielä otsikko. Ja kirjoitetaan hieman lisää tekstiä. Kokeillaan seuraavaksi taulukon lisäämistä asiakirjaan. Näemme, että täällä lisää-valikossa, mistä äsken lisäsimme kuvan, on tarjolla myös taulukon lisääminen. Tehdään taulukon lisäämistä ennen kuitenkin sivun vaihto täällä asiakirjassa, koska tässä sivulla on tuon kuvan lisäämisen jälkeen enää vain vähän tilaa, niin voisimme lisätä taulukon toiselle sivulle. Eli siirretään kursori tänne kuvan alle. Eli jos kuva on valittuna, niin voimme vaikkapa Enterillä sitten siirtää kursorin, tehdä rivin vaihdon tuohon alle. Aiemmin mainittiin, että Word osaa automaattisesti tehdä rivinvaihtoja ja sivunvaihtoja, mutta kokeillaan tässä tapauksessa lisätä sivunvaihto itse. Se löytyy täältä lisää-valikosta sivunvaihto-kohdasta. Näemme tästä, että tämä toiminne lisää sivunvaihdon. Valitaan tästä sivunvaihto. Nyt nähdään, että asiakirjassa siirryttiin uudelle sivulle. Ja tämä aiemmin lisätty sivunumerointi toimii, eli nyt on kyseessä sivu 2 asiakirjassa. Lisätään tänne taulukko. Käytetään tässä esimerkkinä vaikkapa viikoittaista lounaslistaa. Taulukon lisääminen voidaan tehdä täältä lisää taulukko-valinnan kautta. Vaihtoehtoina on joko maalata haluttu määrä rivejä ja sarakkeita tai lisää taulukko-valinnan kautta, jossa voimme määritellä, kuinka monta saraketta ja kuinka monta riviä tarvitaan. Sarakkeet ovat
pystysuuntaisia taulukossa ja rivit ovat ne vaakasuuntaiset osat taulukossa. Valitaan tästä peruuta, kokeillaan taulukon piirtämistä maalaamalla tarvittava määrä sarakkeita ja rivejä. Esimerkkinä käytettävää lounaslistaa varten tarvitsemme sarakkeita 6, koska meillä on 5 viikonpäivää ja 1 sarake vielä lounasvaihtoehdoille ja 3 riviä lounasvaihtoehdoille eri päiville. Nyt näemme, että taulukko luotiin asiakirjaan valitsemamme rivi- ja sarakemäärän mukaisesti. Taulukkoon voidaan kirjoittaa tietoa siirtämällä kursori haluttuun taulukon soluun. Taulukko koostuu riveistä ja sarakkeista. Kirjoitetaan lounaslista esimerkkiin taulukkoon tietoja. Lounaalla on 3 erilaista vaihtoehtoa. Laitetaan näihin sarakkeisiin viikon päivät. Taulukossa voidaan liikkua myös tabulaattorinäppäintä käyttäen. Kirjoitetaan eri vaihtoehdot. Tässä esimerkki listassa. Ja näemme, kun taulukkoon soluun syötetään lisää tietoa, niin taulukon sarakkeen kokoa muutetaan automaattisesti, jotta teksti mahtuu. Syötetään lisää vaihtoehtoja taulukkoon. Nyt näemme, että osa teksteistä vaihtaa riviä täällä taulukon soluissa. Voimme käsitellä taulukkoa samalla tavoin kuin käsittelemme tekstiä. Voimme muuttaa taulukon tekstien kokoja, sijainteja ja muotoiluja samalla tavoin. Eli jos menemme esimerkiksi tuonne takaisin aloitusvalikkoon, niin voimme täältä muuttaa esimerkiksi tekstin kokoa
Ja jos haluamme esimerkiksi keskittää tekstit, voimme tehdä sen. Voimme myös esimerkiksi korostaa näitä otsikkoja lihavoimalla tekstin. Eli voimme muotoilla taulukon sisältöä samalla tavoin kuin muotoilemme tekstiä asiakirjassa. Nyt kun taulukko valitaan, näemme tuolla tuollaisen ristivalinnan, kun valitsemme siitä, niin nyt koko taulukko on valittu. Mennään takaisin tuonne taulukon muotoiluvalikkoon. Eli silloin, kun taulukko on valittuna, taulukon muotoiluvalikko on käytössä. Täältä voimme muun muassa lisätä rivejä ja sarakkeita, poistaa tietoja taulukosta ja muuttaa taulukon asetuksia. Taulukon muotoiluvalikosta löydämme myös erilaisia tyylejä taulukolle. Kokeillaan esimerkiksi tätä valintaa. Lisätään vielä otsikko taulukolle. Voimme tarttua taulukosta kiinni ja siirtää sen paikkaa. Siirretään sitä hieman alemmas ja lisätään tähän kohtaan otsikko. Nyt taulukon lisäämisen jälkeen tehdään vielä hieman muutoksia tähän asiakirjaan. Aiemmin mainittiin nämä tyylit, mitä Wordissa on tarjolla. Voisimme niitä vielä kokeilla. Eli mennään tänne tekstin alkuun ja kirjoitetaan tälle asiakirjalle joku otsikko. Laitetaan vaikka Wordin käyttö. Valitaan tuo teksti ja käytetään nyt täältä löytyviä täältä aloitusvalikon tyylit-osiosta. Näemme, että täällä on erilaisia tyylejä meillä tarjolla erilaisille otsikkotasoille, erilaisille tekstille ja muuta. Käytetään nyt tuota valmista otsikko 1 tyyppistä tyyliä. Nähdään, että teksti muotoiltiin tuon otsikkotyylin mukaisesti. Näitä tyylejä voi myös muokata itse ja tehdä uusia tyylejä. Lisätään tuohon vielä yksi rivinvaihto ja tähän voisimme kirjoittaa vaikkapa tekstin muotoilu. Ja tehdään tästä kakkostason otsikko. Eli käytetään tyyleissä otsikko 2 tyylistä. Voisimme tänne myös hieman muokata näitä. Tehdään näistäkin otsikko 2 tyylisiä. Eli käytetään tuota valmista tyyliä ja luodaan tällaisia otsikkoja. Voimme halutessa myös lisätä tänne vähän rivivälejä. Nyt nähdään, että kuva mahtuu vielä tänne ensimmäiselle sivulle. Muutetaan vielä hieman näitä otsikkoja.
Eli nyt olemme käyttäneet täällä ykköstason otsikkoa ja kakkostason otsikkoja. Tehdään sama vielä tänne. Käytetään tyylinä otsikko 2. Eli nyt asiakirjaan on lisätty tyylejä käyttäen eri otsikkoja. Näiden tyylien käyttäminen on hyödyllistä myös siinä tilanteessa, jos esimerkiksi haluttaisiin luoda sisällysluetteloa asiakirjaan, niin silloin kun näitä valmiita tyylejä ja esimerkiksi näitä otsikkoja on käytetty, niin sisällysluettelonkin luominen on helpompaa. Eli nyt olemme tehneet asiakirjan Wordissä, jossa on kokeiltu näitä eri toiminteita. Tiedoston tallentaminen tapahtuu täältä tiedostovalikosta. Täältä löydämme tallenna ja tallenna nimellä valinnat. Ja nyt kun tätä asiakirjaa ollaan tallentamassa ensimmäistä kertaa, niin valitaan tuo tallenna nimellä. Jonka jälkeen sitten kun se on kerran tallennettu nimellä, niin voidaan myöhemmin vaan valita sitten tuo tallenna vaihtoehto joko täältä tai sitten tuolta sen asiakirjan pääikkunassa. Valitaan tuosta tallennan nimellä ja nyt tällä koneella ei olla kirjauduttu mihinkään pilvipalveluihin, kuten OneDriveen, niin valitaan tämä tietokone, paikallinen levy tässä tietokoneella. On tietysti suositeltavaa tallettaa tiedostot jonnekin pilvipalveluun tai vastaavaan, jotta ne on sitten myös turvassa siellä, mutta tässä tapauksessa tallennetaan paikallisesti tälle koneelle. Otetaan tuosta selaa ja laitetaan vaikka tänne työpöydälle nyt tämä esimerkin omaisesti. Annetaan dokumentille nimi, vaikkapa testidokumentti. Muoto, missä tämä tallennetaan, on vakiona tällainen Word-asiakirja. Eli uusin Word-dokumentin muoto, joka on sitten päätteeltään docx, eli tiedoston nimi.docx on sitten tiedoston koko nimi, kun se tallennetaan. Täällä on myös tarjolla monia muita, esimerkiksi vanhempia Word-formaatteja ja myös muita tiedostomuotoja. Tallennetaan nyt tässä tämä tällä vakiomuodolla Word-asiakirjana ja valitaan tuosta tallenna. Ja nähdään, että se on nyt tänne päivittyi sitten tänne yläpalkkiin, että tämä nimi ja tallennettu kohteeseen tämä tietokone. Mutta kuten aiemmin sanottiin, niin on suositeltavaa tallettaa tiedostoja ja dokumentteja sinne omaan pilvipalveluun tai vastaaviin. Tallennetaan tämä tiedosto myös toisessa tiedostomuodossa. Eli nyt olemme tallentaneet sen Word-asiakirjana, niin tallennetaan myös PDF-muodossa. PDF-muoto, tiedostomuoto, on hyvä vaihtoehto, jos esimerkiksi halutaan jakaa tätä dokumenttia, mutta ei haluta, että muut pääsevät tekemään siihen muutoksia. Eli PDF-dokumentti on hyvä esimerkiksi tällaisiin käyttötarkoituksiin, ja PDF-dokumentti saadaan myös auki monessa ohjelmassa. Eli dokumentin lukijalla ei tarvitse olla Word-ohjelmaa asennettuna,
jotta hän voi tällaisen PDF-muotoisen dokumentin lukea. Riittää esimerkiksi, että on web-selain tai vastaava, jolla se voidaan lukea. Eli tallennetaan myös PDF-muodossa. Annetaan sille tuo sama nimi ja valitaan tiedostomuodoksi PDF ja tallenna. Eli nyt olemme tallentaneet sekä siinä Wordin omassa tiedostomuodossa että myös PDF-muodossa tämän tiedoston. Asiakirjan tulostus saadaan tehtyä täältä tiedostovalikosta. Täältä löydämme kohdan tulosta. Täällä nähdään ensinnäkin esikatselu tästä tiedostosta, miltä se näyttää sitten kun se tullaan tulostamaan. Täältä nähdään myös eri tulostimet, mitä kone löytää. Ja täällä on myös asetuksia sitten tähän tulostamiseen liittyen, eli mitä halutaan tulostaa, tulostetaanko yksipuolisena vai kaksipuolisena ja muita asetteluun liittyviä paperin kokoon, reunuksiin ja muihin liittyviä asetuksia. Tulostaminen tapahtuu sitten, valitaan täältä montako kopiota halutaan tulostaa ja siitä sitten valitaan tuo tulosta. Katsotaan tähän loppuun vielä oikeinkirjoitusasiaa. Nyt kun tätä asiakirjaa on tässä tehty, niin huomataan, että täällä alussa on yksi merkintä, tällainen alleviivattu. Word tarkistaa kirjoitusta ja kieltä, kun sitä mukaan, kun asiakirjaan tekstiä kirjoitetaan. Ja nyt tässä tapauksessa, kun meillä on suomen kieli täällä käytössä ja suomeksi kirjoitetaan, niin Word sitten tarkistaa sitä oikein kirjoitusta suomen kielen osalta. Ja tuo kohta näyttää olevan nyt sitten sellainen, että siinä on jotain virhettä. Eli mennään tuohon kohtaan tekstiä ja lisätään siihen pilkku, niin sitten tuo alleviivausmerkintä poistuu siitä ja teksti on kunnossa. Nyt tallennetaan sitten vielä tämä muutos tuolta tallenna. Ja jos sitten haluttaisiin tehdä se PDF-versio vielä uudestaan, niin silloin me tallettaisimme tämän myös vielä siinä PDF-muodossa.